muistakaa lapset sitten, että ette mene 6 aikaa yhtään ulos. Ettekä avaa ovia tuntemattomille. Niin. Muistakaa sitten se. Joo. Hei hei. Mitäköhän hän tarkoitti sillä, ettei saada mennä ulos? Niin. Ei mullakaan ole mitään tietoa mitä. Ja äiti aina hölpöttää jostain Slendermanista. Niin, mikäköhän se Slenderman oikeastaan? Niin. En mä kyllä yhtään tiedä, mutta mä oon kuullut sellaista juttua, että se on joku valkopäinen koira. Oikeesti? Mikä tappaa jotkut. No ei se voi olla totta. Ei niin, mutta mä ainakin kuulin silleen. Ok. Jaa, he ovat kyllä väärässä. Se niinku lähtee pois. Mikä tuo ääni oli? En mä tiedä. Mut entäs jos se onkin totta? Eikä voi olla tykkää ja mikä hitti te enteenpää niin sitten oli. Tuo nyt tästä tehdä yhtään mistään mitään. Joo, sen minä huomaan. Hän on ihan hirveän pieni. Jep. No, mennäänkö kuitenkin kuulijat ulos, koska ei siinä ole mitään väliä. Eihän äiti koskaan kannata uskoa. Sehän on niin ärsyttävä. Joo, mennään vaan. Niin. Tehdään vaikka joku leiri sinne. Joo, hyvä idis. Yövytään ulkona. Joo. Yövytään ulkona. Siellä voi olla haamuja. No sä voit sit jäädä sisälle. En, mä jää sisälle. Okei, se saa jäädä kyllä sisälle. Joo niin. Mutta se parkoo koko ajan. Ja se on rasittavaa. Sisko! Niin. Voit sä jäädä vahti tänne pikkusta, kun mä yövytään ulkona? Joo, voinhan mä. No niin, sekin ainakin saatiin pois silmistä. Joo. Mutta mennäänkö kohta ulos? Joo, mennään vaan. Kellohan on jo 6. Okei, no mennään. Muut mennään. No niin, tuus sitten. Nee, epäleilua. No niin, mitä me nyt täällä tehdään? No en mä tiedä. En mäkään. Huudetaan Slendermania ja lauletaan. Joo, eihän se ei voi mitään totta. Ei se ole olemassakaan Ei edes. niin. Slenderman. Mitä? Tuli pimeää. Ei näin nopeasti voi tulla pimeätä oikeesti. Ei niin. Mutta onneksi meillä on taskulamppu. Haloo! Herää. Ai mitä? Minä vain otin torkut. Nyt täällä ei yhtään mitään. Ei niin. Nyt taskulamppu päälle! Okei, oota nyt kun mä päivän sen. Noniin, nyt. Joo, hyvä. Joo, mennään tekee se, eiku. Mikä toi ääni oli? Ihan kun mä olisin kuullut jotain mekkalaa tai sellaista sihinää. Mäkin kuulin sitä. Siis mäkin kuulin. Mäkin. Aika pelottavaa, jos se onkin olemassa. Mut jos se on olemassa, sit se tulee tänne. Mä kuolen! Paitsi, se ei ole olemassa. Tyhmiä me ollaan. Niinpä. Hei, mennäänkö nyt kävelee? Kävellään tää pimeässä. Tää on ihan hirveän kivaa. Joo, mennään vaan. Otetaan tää. Odotanpa teitä täällä. Oh. No niin, mennään nyt. Joo, mennään. Tuu jo. Joo, tullaan. Mikä toi on? En mä tiedä. Siis yrittääkö joku pilailla? No, kuitenkin jotain pilajuttuja. Siis sinun takana. Meidän takana on mitä? Siis mitä meidän takana on? Sehän meidän takana on mitään. Sehän oikeesti. Joku pilailee meidän kustannuksella. Mikä toi on? En mä tiedä. Siis mikä se oli? Siis En mä tiedä. Eihän mä nähnyt mitään. Siis mitä noi oli? En mä tiedä. Mikä toi on? Mun pitää kuolla. Okei joo, anteeksi meidän sekoilua. Mennään sisälle. Ok.
mukaan. Otetaan toi mukaan. Se on aika siisti näköinen kuitenkin se lappu. Hei, mun kruunu jäi sinne. No käy hakee sen. En kylläkään. No okei, joo, mä käyn hakee sen. No niin, mennään. Kruununi mun. Eikö sen pitäisi alkaa tulla sieltä jo? No kai se nyt tulee. Tai sit se vaan jäi parkumaan sinne, metikkö. Mennäänkö tsekkaa? Joo, mennään. Oho. No niin, mennään. Mitä sä teet? Hei, älä pilaile! Älä pilaile! Lopeta! Hei! Oikeesti nyt, voit sä nyt herätä? Se ei muuten hengitä. Eikä se vaan kuollut. No tuskin se niin kauheasti voi säikähtää, että se kuolisi. No niin. Paitsi jos se tuli tänne. Siis mikä? Mä tiedän, joku valkopäinen Mokkihypiö. Siis Slenderman vai? Oikeesti se on kuitenkin joku iskä tai joku tollanen. Niinpä, mut tuskin se olisi ampunut jotain. No niin. Siis tappanut tai jotain. Niin. No. Ja sitä paitsi tää on ihan oikee. Mutta missä se oli se meidän... Mikä se oli se kortti tai se lappunen, mikä me löydettiin tuolta? Sinun takanasi. Niin. Mitä jos nyt pitää löytää jotain lisää tai jotain tollasta? En mä tiedä. No... Mut kuka hyypiö kiinnittelee lappuja pitkin kylää? Niin, aika hullua. Niinpä. Viedään tää nyt vaan sisälle. Joo, viedään. Tuusta. Tän. Niin. Tuolla on joku ilmoitustaulu tai jotain. Mitä tuo tyyppi makaa tossa? En mä tiedä, aika seko. No eyes. Ei silmiä. Siis mitä? Tää on oikeesti joku pila. Niin on. Kävellään poispäin. Tulkaa. Hei, täälläkin on joku lappu. Mitä ihmettä? Kuollut. Kuka on kuollut? Ehkä toi heppu. No niin, se on kuollut. Mut kuka se edes on? Siis enhän mä tiedä. Okei, no aivan sama, emo kiinnostaa heput. Kuka tyyppi toi oli? En tiedä. Joku hyypiö. Mennään nyt vaan sisälle. Joo, nyt nopeasti. Sisälle. Menkää nyt vaan. Joo. Hop. Entäs nämä laput? Mä otan nää nopeasti. Missä te oikein olitte? No me oltiin vaan tuolla. Oltiin siellä, mikä tää on ulkona. Ja sit sieltä löytyi 2 lappua, joku behind you, dead, ja mikä se yksi oli? No eyes tai joku tollanen. Niin. Missä se on? En mä tiedä. Siis mä otin vaan noin 2. Oh. No niin, nyt mies ylös sieltä! Ai. Eiku tossahan se on. Anteeksi, mä piilottelin. Mursu. Missä meidän pikkuinen vekara on? Minne se on heittäissyt? Se on tossa, se nukkuu. No, vetää sikeitä tietenkin vai? Niin. Okei. Mut... Siis mä luulin, että te ootte ulkona. No, Mikä tää musiikki on? en mä tiedä. Nyt se loppuu. Outo musiikki. Niinpä. Mäkin vähän ihmettelen. Nyt se alkoi uudestaan. Mikä hitsi tää on? Joku pilailee oikeesti meille. Joku pilailee Siis tuollakin oli joku valkoinen tyyppi, jolla oli silleen smokki. No sit joku oikeesti varmaan pilailee meidän kustannuksia.